Itse sanoit tätä ulkokurvit vaan, niinkö? Niin. Ja nyt rupee nillittää. Tuliko tarkastajia? Joo. 1000 hepan tarkastaja. Tää on perse... Oho, anteeksi kielenkäyttö. Pyllystä. Niin tänne kun työnnät, niin tämä jää tämä kulma tähän näin. Se ei tuo lamelli ota siitä. Niin, ei saa ottaa. Kerro katselijoille, mitä teette. Pakokanavoiden laajennusoperaatio. Mä kuulin vaan pakokana. Pakokana. Sano uudestaan. Pakokanavoiden. Pakokanavien Kanavien. laajennusoperaatio. Ja se tarkoittaa. Porttaaminen. Joo. Kansankielellä porttaaminen. Ja sinne virtausta lisää. Joo. Oliko sellaista jotain 30% lujempaa? Jopa 30% saa ja 1000 millibaarin paineeroilla virtausta. Se on paljon se. Ja mä en tiedä. Mä en tiedä. Eikä. Me sun Pemarin kansi portataan kanssa. Klassikko Pemarin. Porttaako sä mun kansin? Kyllä, mä portaan. Kyllä. Helposti. Kyllä se on aika hyvä. Tuossa on vähän löpylää. Lypyrä. Tuolla. Joo. Mä otan se pois. Sä ottaa se pois. Otta se pois, niin sitten se... Se on jettä hyvästä. Yeah. Onko tää se 1000 heppan kansin? Tää on part 2. Part 2. Joo, 1000 heppaa part 2. No, Mutta selitäpä mulle, Lasse, nyt, että nyt kun tähän näin ajetaan se ja se ei toimikaan. Niin onko roskakori tavara? Ei. Pystyykö sitä käyttämään vielä tiivisteellä? Se tulee toimii se liekkirengas. Jos ei se kuparisalalla toimi, sitten me tehdään siihen rosterirengas. tähän on se tullut tuo- jotain reuna. Ei vielä, Siinä mutta... on kyllä se tiivistäjä. Joo, joo. Tähän ajetaan semmonen upotus. 1,5 millin upotus. Siihen tulee kuparirengas tavallaan joka kanavalle oma. Se teille tehdään ura, niin se ei pääse karkuun sieltä. Ja sitten kun se kupari on pehmeämpi materiaali, se pakolaippa puristetaan, niin se ikään kuin prässääntyy vähän, se menee tiukempaa se. Oho. Semmonen juttu. Tämmönen moottori, Kukkolan moottori hiemolle. Pakka tappaa. Ei vieläkään. Oletko Kukkolan moottori hiemolle. Ei mulla ole tyhjä askia vielä mihin kerätä. Niin, Kukkolan moottori hiemolle, ne jyrsii tähän ne tekee seetityöt, oikaisee. Ja sitten ajaa ne urat näin. Mm-hmm. Se on hyvä. Patrikki tuli kanssa sporttisommana koittaa. Meinaa, että tää on Joo. niinku omassa reiässä. Mä en tiedä mitä tuohon sanois, mutta kyllä tää tuntuu hyvältä tää kansi. Kuka tekee mainos? Jos on kevyt rakenteinen. Kevyt rakenteinen mainos. Mä luulen, että me puhutaan nyt Car Verticalista. Joo, mä tuun tuolta. Tervetuloa pitkästä aikaan. Tervetuloa. Car Verticallahan saat auton historiaraportin tietoon raportin koodilla tai rekisterinumero. Joo. Ja koodilla ei mitään käsitystä, et saa mitään alennusta, mutta sitten koodilla Black Smoke Kyllä. sä saat sillä sen 20 ehkä pinnaa alennusta. Toivottavasti. Elikkä prosenttia. Meillä on varmaan esimerkkejä alennuksista. Kallis on. Sen mä tiedän. BMW M5 F. BMW M5 5 F90 M5. En tiedä, olisiko pakko ollut sanoa kaikkea. Mutta arvosanaksi ei anneta kuin 59/100. Tämä on 18-vuotinen. Tässä on vahingoittunut. Se on keulakolaroitu. Joo, tää on... Mikähän moottori tässä on? Mikä liian? Ihan V8. Eikö oo? Vaikka V10. Eikä oo. Ei oo No V10. vanhempi Vanhempi on malleissa V10, eikö ookin? Se on Isossa Britanniassa vaurioitu. Se on vaurioitunut vähän joka paikassa. Ne yrittää soittaakin. Mut nää selviää Car Verticalla. Käytä koodia Black Smoke. No joo. Kyllä. Kiitos. Kiitos. Joo, mä Yksi kysymys mulla on niin kuin liittyen tähän työympäristön
Miksi meillä on tässä? Jos et tiedä, niin ei tarvi kysyä. Okei. Okay. Siinä on kartanin lenkkiä. Pitkä pätkä. Pitkä pätkä kardanin lenkkiä, joo. Paitsi että se oli vähän ehkä stuura. Se on pitkä reikä. Mutta siitä ne varmaan tehdään. Vähän muokataan. Se on pitkä iso reikä. Joo, niinpä. Jos mä tuon yhden kanavan tuolta vielä, niin Joo. sitten sä saat Patrik lähteä. Menisikö se näin niinku komiasti röökisuussa? Joo. Niinku, siis kun katsotaan, että näin ihan taitavia kitaransoittajia, niillä on ainakin niin on. joo. Ja ne niinku osaa soittaa kitaraa. Joo. Onko se sama nyt, kun sä menee vinkulla täällä? Jos sulla on sikarihuulessa, niin... Oho. Kato, jäi Joo. hanska tonne vähän. Nyt. Rupiaa nimittäin onnistuu. Tuolta. Nyt sen periaatteessa pitäisi niinku... Näin mitä? Pitäisi krevata jopa Lasselle. On se hyvä. Kyllä se on hyvä. Nyt kun Lasse on tän portannut, niin mä oon ehkä vähän tehnyt niinku semmoista... Ollaan monesti puhuttu sitä nussuttelusta. Mä oon portannut kannen, niin mulla menee siihen aikaa, mutta mä hineestää sitten niinku oikein pitemmän kaavan kautta ja viimeisen päälle siljaksi. Niin Joo. Lasse on vähän suurpiirteinen. Ehkä mä oon tehnyt vähän niinku hullutellut sen. Okei. Palvo vanha hulluttelija. Nämäkinhän on aikaisemmin. Näitä vähän avarrettu, mutta nyt Lasse meinasi, että se on yhtä tyhjän kanssa. Okei. Se ilma painetaan noitten lietsojen läpi, niin se kyllä se sinne osaa mennä. Varmasti. Monta kantta. Onko se kantta? Kantta joo. Ootko tehnyt? Niin portannut. Joo. Olisiko kymmenkunta? Ja mä en tiedä, mä vaan kysyn. Joo, varmaan 10 kantta mä oon portannut. Onko helppo homma? On se aika helppo. Pitää vaan varoa. Täällä näin mihin venttiilit nää seelit. Nämä näin, niin tänne kun osuu tuo. Jos otetaan lyhyt varsi ja sitten tämä näin. Tämä kun osuu tonne noin tohon ja tekee vähän jälkeen. Niin sitten tulee aina hiomulta vähän kommenttia, että porttaa ne kanavat, älä noita seetejä. Okei. Sen pitäisi sen venttiilin tiivistyä siihen, niin se teettää niille vähän ylimääräistä hommaa. Mutta kyllä ne on aina saanut tehtyä sitten. Joo. Tää on perseestä tää. Mikä? Täällähän alun perin on EGR. Tänne kerääntyy semmoista pikimuhujua, että sitä on musta niinku... Mitä vaan? Musta niinku nokikolari. Huh. Meinas lipsahtaa. Meinas tulla, mutta ei tullut. Niin. Nyt onneksi Lasse nyt päästi mut pälkähästä eikä mun tarvitse sitä tehdä. Joo. Mä kiikutan tuon tuonne Patrikille, että vie... Puhalla vähän ilmalla tähän. Joo. Nyt. On vähän sotkenut. Oh. Laskin tuosta auton, niin silloin oli semmoinen silikonipurkki tuossa
Telemalli, klatsunille 7 reikää, mulla kengätään sitä, vähän liukas. No sulla on silikoni kengässä. Joo. Ankara on liukas täällä. Meidän pitäisi lähteä ponnistamaan tuosta voimaa, mutta meillä on pikku probleema. Logistiikkaprobleema. Joo. Edelleen se pakopesä on maailmalla. No miksi? En halua ottaa kantaa siihen. Postipeku on ollut vähän huono polkemaan. Jaha, no Mutta ensi viikon aikana, jos ei, niin me tehdään Lassen kanssa siihen pakopeseen. Puusta. puusta. Mä teen mallia ja 3D-printataan. Semmonen 2 kiloa. Mitä sä sanoit? Puimuriassakin on puisia laakereita niissä vanhoissa. Ei. Onko tiikkiä? Eikö tiikki ole tosi rasvainen puu? Eikö sitä vaseliinia välillä laittaa, niin sehän toimii. Lassella on sitä kengässä, niin otetaan vähän siitä. On niin, joo. Kokemusasiantuntija. Mennäisikö ruveta tekemään anturitelin? Joo. Mihin? Etkä tuu sitten väliin häärää, kun meillä on visiä. Teekö sä Auville hyvää tänään? Paavo, tuutko sä tänne vähän selittää? Siellä lukee 203 moottori huolto-osat. Täällä on kasan kaikenlaisia varaosia. Mistä? Kokkolan varaosakeskuksessa. Ei oikeesti oo. Mutta me otetaan ne Trodolta. Ota sääkin. Tai voiko sä vähän kertoa, mitä kaikkea täällä on? No mä oon yrittänyt kerätä semmosen aika kattavan. Onko tää niinku ensiapu No ei tää... laatikko No on vähän. tohon joo. autoon? On. Siellä on kampiakselin laakerit, kiertokangen laakerit. Sitten siellä on liekkirenkaat. Kun meillä 203 on vielä liekkirenkaat, niin siellä on liekkirenkaat, öljysuodatin. Sitten siellä on etupään stefa, takapään stefa. Sitten siellä on uudet kannenpultit. Mm-hmm. Sitten siellä on pitkittäislaakerit, venttiilikopan tiiviste ja suutinpultit. Siinä on aika kattava paketti. Joo. Vaikka on pienet laatikot, mutta... Toki sitten männät ja tommoset, mutta männän renkaat me vielä tarvitaan, ne on vielä tulossa. Trodolta tietenkin. Mm. Me Varmasti. käytetään koodia Black26. Joo. Me saa ihan ilmaiset toimituskulut. Kyllä. Yli 50 euroksi. Ja voit sä itse käyttää, jos se katsoo. Joo, kuka vaan. Laittaa Kattelee sinne meidän vaan, videoita, sitten niin- jostakin löytyy siltä lopusta saa. Vitsi hankala löytää se, että mihin se koodi laitetaan, mutta siellä kassalla jossakin, niin sinne kun näppäilet sen, niin tulee ilmaiset postit, jos tilaat yli 50 tilauksen. Aivan. Mä oon kokeillut alle 50, niin ei tule. Ei kiinnosta. Ei. Kiitos. Kiitos. Seuraavaa kertaa varten. Mitä? Joo, mutta tuo säästetään seuraavana videolla. Viikolle, joo. Joo. Vilauttelija. Mikä se on? Tiedätkö viuhahtaja, tiedätkö mikä se on? En tiedä. No, tiedätkö sä jalkapallopelissä, kun tehdään te kaikkia typerä tempauksia, te viuhahtaja? Jaa, just niin. Okei. Okay. Vilauttaja on semmonen versio vaan, joka vähän niinku missä sattuu, niin äkkiä vaan vähän vilauttaa. Se on vilautettuna. Seuraavaa mainosta. Joo. Tuli muuten aika hyvä palautetta tosta Angiketistä. Hoi kuule. Ihan oli niinku oikeastaan vaikea olla, kun poskia ja naamaa nauratti niin kauheasti, niin poskipäätä aivan kipienä illalla. Sitten mentiin kotipizzaa syömään ja Joo. ei muuten ollut maksettu mainos. Oli vaikea olla. Se oli mukava. Oli kyllä erittäin kiva, että ihmiset tykkäsi. Joo.
Sitten joku muuten siellä kommenteissa ja halusi opettaa mulle kierteen tekemistä, niin pitää oikein kurssi. Se ei tykkää näistä räikällä tehdyillä kierteistä. Niinkö? Joo, se voi olla, että siihen olisi erikin työkaluja, mutta Okei. meillä päin on kaikki väännetty hajalle, niin tää tulee tällä laillakin. Saa tulla tähän paikan päälle. Joo, tänne saa tulla. Mielelläni voi tuoda poranteria ja kiertapeen mukana tullessaan. Joo. Parempi, jos ei vie takaisin lähtiessä. Kyllä meillä on tarvetta kaikenlaisille avulle. Jopa henkisellä puolella. Mä oon kahtunut te Pahkalan kanssa kuljetti siellä samassa kämpässä, niin kyllä mä en tuo ainakaan 4. Tän tuli tuonne sensuroimaton päivärinta tämä ohjelma. Robertille kiertetään vähän puhuveja. Joo. Ei se on pitkälle kierre, se pitää vaan ajaa loppuun asti tuo niin. Mm. Tällä YouTube kommentoi jo parjaamalla tavalla, menee ihan hyvin. Mm. Pikkusen ylöppästä. Joo. Saapa nähdä, vähän oli haavetta, että vaakat piti tulla, niin kuin moni muukin asia on pitänyt tulla jo. Paavo sanoikin, että kun meillä Mitä? on semmonen... Vaakat? Niin, että punnittaisi tuo auto. Jaa, joo. Se kuuluu kategoriaan, että olisi pitänyt tulla. Meillä on aika montakin juttua, mitkä olisi pitänyt tulla, mutta ei ole tullut. Onko vähän kesken? Mehän ollaan niinku kusessa. Suorasti sanottu. Niin. Nythän tilanne on semmonen. Mä muuten katsoin silloin teillä oot näitä aikataulupäivityksiä, pitäisikö muuttaa taas? Tilanne on semmonen, että tullaan ajamaan ensi viikolla Dynossa pikkunopea testi. Mm. Sitten radalla. Ja sen jälkeen seuraavalla viikolla ajetaan sitten remonttien välissä mitä keretään niin. Me ajetaan yhdellä autolla testit, Mm. koska toisen auton osat saapuu auttamatta myöhässä. Joo. Ja sitten 2 autolla. Niin kato, sitten nyt mennään 2 viikkoa eteenpäin. Mulla on nyt pikkusen seikkailee tää mun aikajänne, mutta 2 viikkoa eteenpäin me tehdään 203 moottoriremontti. Sitten me tehdään 123 hiilikuitupäivitykset. Sitten meillä on bussissa päivitettävää. Sitten tulee sen toisen AMG GT:n teippaukset. Siihen valmistautuminen. Eli siinä viikko ennen Chicagoa käydään sitten ajamassa 1 keikka. Mahdollisesti 1 päivän testi 2 autolla. Eli tää on nyt se aikataulu, jos kaikki menee nyt odotetusti. Mitään parempaa ei kannata odottaa. Ehkä vähän huonompaa voi odottaa, mutta tää on nyt ehkä semmonen senkin realistinen. Mä ymmärrän nyt, kun sä sanoit, että me ollaan kusessa. Joo, eli me ei tulla ajamaan järkeviä kunnollisia testejä ennen kautta. Eli me tullaan keskeeräisellä autolla ajamaan Chicago Driftissä. Meillä on 4 autoa mukana, bussi, jonka remontti on varmasti kesken. Mä en sitä epäile, kyllä me päästään. Kyllä me ollaan siellä Chicagossa ja lukee Finkkiä ja niin mahdottoman komiasti siellä. Varmasti. Kuuliko? Lukee Fink. Joo. Ajaa 203. Australialainen. Joo. Ja siitä tuli todella paljon niinkö skeneen sisältöä, jotka on pitkään ollut skeneessä, niin tietää sen, että se on niinkö japanilaisten jälkeen ensimmäinen, joka on vetänyt backward centeriä. Ajaa todella näyttävästi. Joo. Ja mä uskon, toi auto tulee olemaan hämmennys sille, miten helppo ajettava se on. Ja mä uskon, että se tulee sitten näyttämään myöskin sitä ajamistaitojaan. Joo. Ja tulee paiskoa sitä vehettä. Varmasti. Tulee erittäin hieno. Jos et ole ostanut Chicago Driftiin lippuja, me ostamaan. Meille ymmärtääkseni on koodi, Onko? millä saa alennusta. No varmasti. Sä tarkistat sen ja lisäät sen Mä tähän. kaivan esiin Mä jotain. luulen, että se on Black Smoke, mutta mä en tiedä. Tarkista sen ja lisäät. Joo. Mä annan palautetta, jos oot unohtanut. Ei varmasti pitäisi löytää jotain linkkiä. Joo, mä luulen. Niin, tulkaa kahtomaan. Siellä on kaikki YK3, en tiedä kuinka paljon ajetaan. Ja väännetään kättä, että torstai-iltana ajetaan tuonne satamaan. Siellä satamassa on vähän happeningia ja sinne on muuten ilmainen pääsy. Okei. Kannattaa tulla kahtomaan. Mä uskon, me ajetaan kaikilla 4 autolla sinne. Ui. Me väännetään nyt kättä, että ketkä ajaa. Teemu, Joona, minä ja kukaan 4. kuljettaja, joka saa ajaa vehkeen sinne rantaan. Just niin. Mutta Chicago Drift. Sillä lailla. Erittäin iso tapahtuma. Sitten meillä on kesäkuussa ajetaan vähemmän. Silloin meidän pitäisi ajaa testiä, niin heinäkuussa Ahvenistolla Drift Masters. Haetaan mukaan. Ja Sitä ei kannata missata myös. Ei, me uskalla olettaa, että ajetaan myös siellä. Ja se on niin kuin Suomessa driftingiä, niin Suomessa on iso juttu tulossa. Ahvenisto. Sinne liput. Laittakaa nyt rahat talteen tässä kohtaa, niin kesällä saa sitten vaan nautiskella. Mummu, pappa ja siskot mukaan vaan. Ja... Joo, ilman muuta perhettä mukaan. Ne on koko perheen tapahtumia. Kyllä.
Mä en häiritse enää, niin saatte vähän työn rauhaa. No sä hoksasit, että meillä on vähän tekemistä vielä. Muutamia juttuja. Älkää koskaan enää sanoko tuota isoa. Isoin juttui. No just sen takia mä sanoin. Paavo, vanha lipsauttelija. Joo. Paavo tekee isoin juttu. Suuri juttu. Suuri juttu. Mulla Polosella ei riitä voima. Mitä sä tekee? Mä teen... Meillä on Se vesiletku. vesikuulerin. Ja mä teen tuonne jakotuki ja vesikuulerin väliset letkut nyt. Kuuliko? Et sä osaa ajatella nenää pitemmälle. Venttiilit puuttuu. Venttiilit. Venaat. Haluaako ne venttiilit paikalla laanata sen? Vähän kipinöi. Kyllä ne on pöhölyjä. Hullu ja hassu. Oho, Paavo haukku heti takaisin. Että ei ne sitä venttiilit paikallaan plaanaa. Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Tilaa kanava ennen... Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Ennen kuin jatketaan, muista tilata kanava, jätä kommenttia, peukkua ylös. Äläkä unohda meidän verkkokauppaa, siellä on paljon Mersun viritysosaa, kaiken näköistä. Siellä on fanitavaraa, lippistä, hupparia, jne. Nähdään seuraavassa jaksossa.